Kermuksen metsästys. Lukijana päällikkö. Kun kuulet tämän äänen, on aika syödä banaani. Ensimmäinen luku. Legenda. Nämä tapahtumat sijoittuvat aikaan lukuisia vuosia ennen suurta simpukkasotaa. Aikaan, jolloin apinoiden ja muiden eläinten kesken vallitsi rauha ja yhteisymmärrys. Tuolloin suurmarsalkkana tähän asti tunnettu Kebu oli vielä nuori, jolla oli elämä ja sen mukanaan tuomat seikkailut vasta edessään. Kuten mainittua, eläinten keskuudessa vallitsi rauha ja he elivät kukin omaa elämäänsä, paitsi yksi. Mantereella oli kuultu tästä raivoavasta eläimestä vasta huhua. Kukaan ei oikein tiennyt mikä tai minkälainen hän oli, mutta tulossa hän oli, se kyllä tiedettiin. Ja se kenen luokse hän tulisi, olisi tuhon oma. Kermukseksi tätä raivokasta eläintä kutsuttiin, ja sen tiedettiin kuuluvan jäniseläimiin. Muuta tietoa siitä ei ollut, sillä kukaan ei ollut sitä nähnyt, mutta silti kaikki sitä kammoksuivat. Toinen luku. Jahti alkaa. Luutnantti, kuului kuninkaan ääni. Niin kuningas, vastasi Kebu kysyvästi. Eikö olisi jo aika lähteä, kuningas kysyi lempeästi. Kyllä, minä pakkaan vielä mukaan vain viimeiset tarvikkeet ja sitten lähdemme. Uskon, että tarvitsemme kaikki mahdolliset välineet kermuksen nappaamiseksi, Kebu tuumasi ja pakkasi viimeiset porkkanat laatikoihin. Pärjäättekö varmasti? Olenko antanut sinulle riittävästi sotilaita matkaan, kuningas varmisteli. Kyllä olette. Mikään olento ei voi pärjätä kaartin sotilaista koostuvalle eliittiosastollemme, Kebu vakuutteli nuoruuden intoa täynnä. Aina niin itsevarmana, kuningas totesi. Älä kuitenkaan yliarvioi joukkojemme vahvuutta. Emme tiedä, mikä siellä teitä odottaa. Kyllä kuningas, olen tarkkana, Kebu sanoi. Kuningas toivotti Kebulle ja hänen osastolleen onnea suureen jahtiin. Sen suurempaa jahtia ei ollut apinoiden keskuudessa aiemmin nähtykään. Tämän vuoksi kansaa oli kerääntynyt torille katsomaan, kun kaartin sotilaat marssivat kohti tuntematonta uhkaa. Osa lähetti heidät matkaan suurina sankareina, osa taas huolesta suunniltaan. Kuitenkin he lähtivät marssimaan, sankareina tai eivät, mutta itsevarmoja he olivat retkensä onnistumisesta. Osastoon kuului reilut 30 kaartilaista, ja heillä oli varattuna varusteita muutamaksi viikoksi. Jos heitä ei siihen mennessä kuuluisi takaisin, olisi syytä huolestua. Mutta jos apinat olisivat tienneet, mikä heitä odotti, ei kukaan torilla olisi lähettänyt heitä iloiten matkaan. 3. luku. Jälkiä. Kebun osasto oli marssinut kohti suuria vuoria jo päivän verran. Vuoristolaiset olivat nimittäin viimeisiä, joilta oli kuultu havaintoja kermuksen liikkeistä. Varovasti hiipien apinat kiipesivät vuorille johtavaa polkua ylös kohti leiripaikkaa. Sen he olettivat olevan turvallinen paikka pysähtyä yöksi. Apinoilla oli vielä 2 kilometrin matka leiripaikalle, kunnes joku huusi säikähtäneenä. Jälkiä! Apinat pysähtyivät jännittyneinä niille sijoilleen. Kuului ainoastaan muskettien lukkojen naksahtelua. Varuillanne, komensi Kebu ja meni katsomaan, mitä siellä oli nähty. Kun Kebu pääsi jälkien luo, hänen naamansa valahti kalpeaksi. Siellä tosiaan oli jälkiä, ja ne olivat valtavia, halkaisijaltaan ainakin 2 metriä. Taidamme tarvita melkoisen ansan, sanoi Kebun adjutantti ääntään madaltaen. Ja sitäkin suuremman syötin, jatkoi Kebu. Leiriydytään tuonne puiden suojaan, Kebu antoi sotilaille käskyn. Sieltä kermus meitä tuskin löytää, hän vielä jatkoi toiveikkaana. 4. luku. Nuotiolla. Apinat pystyttivät leirin ja kukin söi iltapalaksi hieman banaanikeittoa, jota oli pakattu retkikunnalle mukaan. Se maistui erinomaiselta äsken kiristyneen tunnelman päätteeksi. Kaikkia apinoita oli kehotettu noudattamaan erityistä varovaisuutta ja herkistämään aistejaan. Kauaa ei heidän tarvinnutkaan odottaa, sillä äkkiarvaamatta metsästä kuului valtava karjaisu ja lähestyvää tantereen töminää. Suojautukaa, huusi Kebu sotilailleen. Ladatkaa aseet ja kiinnittäkää pistimet, hän jatkoi, ja apinat tottelivat. Apinat hakeutuivat suojiin musketit ladattuina, kuka kivien taakse ja kuka minnekin. Tuli hetken hiljaisuus, ja kaikki odottivat äärimmilleen jännittyneinä, mitä seuraisi. Sitten alkoi tapahtua.
Puita kaatui rytisten, ja esiin käveli valtava rusakko, joka oli raivosta suunniltaan. Se karjui ja repi puita maahan, aivan niin kuin ne olisivat olleet hammastikkuja. Apinat eivät olleet valmistautuneet kohtaamaan moista valtavaa hirviötä. Kebu huomasi yksittäisen ruutitynnyrin kaukana muista tarvikkeista. Hän viritti pistoolinsa ja otti tynnyrin tähtäimeensä. Nyt olisi osuttava. Kebu veti liipasimesta ja tynnyri räjähti 1000 päreiksi valtavalla voimalla, aiheuttaen suuren välähdyksen ja valtavan jyrähdyksen. Peto säikähti räjähdystä niin, että se kääntyi kannoillaan ja rymisteli kauheaa kyytiä yön pimeyteen. Eläköön, apinat hurrasivat. Hiljaisuus, Kebu huusi. Pääsimme siitä ehkä hetkeksi, mutta se palaa vielä. Hurrataan vasta, kun olemme takaisin turvassa linnassa. Joukkomme ovat alimitoitetut. Me palaamme kotiin. 5. luku. Kotiin paluu. Apinat alkoivat kiireesti koota varusteitaan ja purkamaan leiriä. Alkoi kilpajuoksu elämästä ja kuolemasta. Aika ei ollut hukattavaksi, sillä kermus oli arvaamaton otus. Onneksi aamu alkoi valjeta, jolloin apinat näkisivät pedon kauempaa, jos se palaisi. Näin heitä ei päästäisi yllättämään yhtä helposti kuin aiemmin. Apinat saivat leirin purettua ja vaarallinen kotimatko saattoi alkaa. Joukko-osasto jaettiin 3 osaan. Ensimmäisessä osassa olevat apinat olivat nopeimpia ja heidät lähetettiin varoittamaan kuningasta uhkaavasta vaarasta sekä hakemaan vahvistuksia. Pääjoukko, noin 20 apinaa, kulkivat varusteiden kanssa hitaammin eteenpäin ja olivat siten hyvin haavoittuvia. Pääjoukon kannoilla seurasi pienempi ryhmä, joka voisi varoittaa pääjoukkoa, jos vaara uhkaisi takapäin. Edessä oli reilun 2 päivän marssi, ja joukot olivat valmiiksi uupuneita ja peloissaan. Kebulla oli täysi työ pitää sotilaidensa hermot kurissa ja joukko-osastojärjestyksessä. Heidän onnekseen nyt oli tiedossa, että kermuksella oli heikko kohta. Ruutitynnyreitä kuitenkaan ei ollut mukana kovin montaa. Apinat saapuivat pienen metsikön laidalle. Siellä he lepäisivät hetken ja jatkaisivat sitten matkaa. Silloin Kebu näki 2 valtavaa honkaa ja hänelle syntyi idea. Sotilaat olivat uupuneita, eivätkä kestäisi välttämättä loppumatkaa, varsinkin jos he joutuisivat yllätetyiksi. Siksi Kebu päätti, että he virittäisivät ansan, johon he houkuttelisivat kermuksen ja tekisivät siitä selvää. Apinat pingottivat köyden honkien väliin ja kaivoivat syvän kuopan köyden toiselle puolelle. Kuoppaan he laittoivat ruutitynnyreitä, jotka räjäytettäisiin, kun peto olisi kompastunut ja tippunut hyvin havuilla peiteltyyn ansakuoppaan. Ansa oli valmis. Nyt vain toivottiin, että juoni toimisi, sillä kaikki riippui nyt siitä. Muutama pelottomimmista sotilaista asetettiin kuopan toiselle puolelle pitämään meteliä ja houkuttelemaan petoa ansan luokse. He soittivat torvia ja hakkasivat lautasia, josta syntyi kova meteli, ja se varmasti kuului peninkulmien päähän. Suunnitelma toimi. Pian kermus ilmestyi metsään johtavalle polulle. Se karjui vihaisena ja rummutti maata jaloillaan. Peto lähestyi metsää ja retkikuntaa, joka oli muilta osin pusikoissa väijymässä. Kermus lähestyi nyt jo vauhdilla, ja Kebu joutui kaikin keinoin pitämään sotilaansa aloillaan. Kermus saapui aivan ansan viereen ja huusi raivoisasti sotilaille, jotka olivat peitellyn kuopan toisella puolella. Sotilaat olivat jo nostaneet pyssyjensä piiput kohti hirvittävää petoa, joka oli valmiina syömään jokaisen niistä. Silloin tapahtui pahin asia, jota kukaan ei olisi halunnut tapahtuvan. Sen sotilaan, jonka piti räjäyttää ruuti, hermot eivät kestäneet, ja hän räjäytti ruudin liian aikaisin. Kuului valtava räjähdys. Kiviä ja maa-ainesta lenteli joka suuntaan, ja savu pöllysi niin, ettei kukaan nähnyt mitään. Kebu tiesi tämän virheen olevan heidän loppunsa. Peto olisi niin vihainen, että se repisi jokaisen apinan kappaleeksi, eikä kukaan mahtaisi sille mitään. Kebu odotti, että savu hälvenisi ja taistelu alkaisi. Mitään ei kuitenkaan tapahtunut. Savu alkoi hälvetä, ja sotilaat kömpivät ulos piiloistaan pyssyt tanassa, valmiina puolustamaan henkeään. Mitään taisteltavaa ei kuitenkaan ollut. Peto oli tiessään. Valtaisat tassunjäljet johtivat kauas pois, mutta kukaan ei halunnut lähteä tarkistamaan, kuinka kauas kermus oli räjähdystä paennut. Kaikki olivat suunnattoman helpottuneita.
Kotimatkaa lähdettiin jatkamaan saman tien ja ylimääräiset varusteet hylättiin metsään. Apinat saapuivat vihdoin kotiin. Kebu kirjoitti virallisen raportin tapahtumien kulusta esikunnalle ja kuninkaalle. Raportissa todettiin, että kukaan ei osannut tarkalleen sanoa, mitä viime hetkellä oli lopulta tapahtunut, mutta kaikki olivat kiitollisia saatuaan pitää henkensä. Arveltiin, että kermus oli loukkaantunut räjähdyksessä niin pahasti, että se pakeni kauas pois eikä palaisi pitkään aikaan. Eikä siitä hirvittävästä eläimestä sen koomin kuultukaan, mutta näin syntyi apinoiden keskuudessa legenda raivoavasta rusakosta, josta kerrottiin hurjaakin hurjempia tarinoita myöhemmille apinasukupolville.